Moikka! Eli tänään me näytetään erilaisia tanssitemppuja. Ja mä teen nyt esimerkiksi voltin. Esimerkiksi voltin. Eli näin. Ja sit se kertoo välillä, että mitä se miten se on oppinut sen. Ja voltissa on eka sillä, että siellä ylhäällä pitää olla tosi kippurassa ja tosi korkealla pomppia. Eli mä ainakin harjoittelin eka volttia vaan näin. Elikkä se vaan meni pumppasi tosta tavallaan kyykyltä. Eli vähän niinku kuperkeikka, mutta vaan vähän Erillä. Ja sit mä vaan aloin ottaa vauhtia. Apua! Ja menee enemmän kippuraan siellä ylhäällä. Apua. Eli näin. Apua! Näin. Sun kännykkäs lentää täällä. Jees, miksi se loppu? En mä tiedä. Niin. Sitten seuraavaksi on, mä en oikeastaan tiedä tän nimeä ees. Et niinku, onks se sammunut? Ei kun mä yritän sammuttaa sitä. Silloin siitä ei kuulu mitään. Ups. No, niin, mä en itse asiassa tiedä tän nimeä edes itse. Joo, siis mä kuvaan sua, mutta mä yritän laittaa sitä sen kännykkään. Oma juttu. Eli mä vaan pompin, nyt mä teen näin. Elikkä se on tavallaan flikki. Niin. Mut ei kuitenkaan ihan, koska mä en nyt pysty suoraan niinku mä opin sen kärrypyörästä. Eli kannattaa kärrypyörä. Ja sit kun sä oot oppinut kärrypyörän, niin sit vaan laitat pompit ja laitat samaan aikaan ne kädet ja jalat maahan. Eli niinku näin. Ja sitten kohta se tekee varmaan sen selköyhtä. Mä voin eka näyttää, miten mä vedän sen. Siis mä vedän käsillä silleen tähän maahan. Ei kun tälleen. Niin. Mä en ottanut käsillä. Apua. Niin. Niin, mä opin taas sillä tavalla, että mä eka menin tähän maahan. Tälleen. Ja mä menin hyppiin tälleen ja sit mä menin tälleen. Mä menin tälleen polvin mentiin. Niin. Ja sit mä otin sen vaan. Ja sitten selkä. Se nousi tälleen. Mä venin tästä tälleen. Niin. No, tai sit mä opin sen silleen, että mä menin eka pompun tästä tälleen ja menin tälleen. Ja sit mä tulin pohjille takaisin. Niin. Mutta nyt sä sait näyttää sen sun. Eli toi on se oikea juttu. Mä en ihan osaa sitä kunnolla. Eli kun mä täytyy oppia selkäfläksi ja sit täytyy selällä vähän niinku ponnistaa ympäri sit, niin ei se oo mitenkään vaikeeta. Jos sen osaa Niin. ja uskaltaa tehdä. Niin harjoitella vähän. Siis kyllä kaikki osaa se, jos ne vaan uskaltais tehdä se. Ja totta, jos mä pitäisin vaikka Näyttikö sen polvivaltio? Näytä vaikka se. polviluottiryhmä. Eli siinä sä et tarvi muuta kuin polvia ja ponnistusvoima ja sillä, että sä saat voltin tehdä. Eli sä vaan ponnistat polvilla. Se on tärkeintä siis, että sä ponnistat polvilla ja hypit korkealle. Koska jos sä et ponnista polvilla, niin käy näin. Koska sä oot käsillä silloin vastaan ja sä menet makaan siihen rampalle. Niin täytyy kunnolla ponnistaa polvilla ja sit vetää vaan siitä voltti. Eli Ja älkää välttämättä pimpatosta, kun se on tonne kännykkään. Kun sille tulee viestejä. Eli siinä oli polviluotti. Mitäs muuta? Oota. Nyt sä voit näyttää niitä. Näytä se. Me näyttää vähän voimisteluliikkeitä, siis ei paljon. Näytä se vaikka se jotain. No, mä näytän vaikka helpotetun siltakaadon. Eli sä menet polvilla tähän rampalle tai maahan, ei mitään väliä. Nyt pistät jalat vähän tällä, että ne Tai sitten kotiin lattialle, tai ihan mihin vaan. Missä on aika pehmeä. vähän haaralleen. Ja täytyy niinku mennä näin. Ja kattoo tavallaan niihin käsiin. Niin. Se helpottaa ainakin aika paljon. Nyt vaan oot näin. Ja sit pikkuhiljaa alat kaatua tänne päin. Ja otat käsillä. Mut Suvi ei nyt tehnyt silleen, se otti käsillä tälleen. Eikä se oli tavallaan virhe. Koska se pitäisi tavallaan mennä tälleen. Niin. Ja sit tästä näin. No niin, nyt se meni silleen oikeesti. Oikein. Ja sitten ylös. Se ei oo vaikea tulla ylös siitä. Niin, mutta oikea sieltä kaatoa, pystyykö se tekemään sitä? No, oikeeta siltakaatoa mä en vielä osaa kunnolla. Nyt jos haluaa oppia, niin kannattaa venytellä näin, että kuinka pitkälle näin pääsee. Ja siitä sitten. Olis koittanut? Ja sit saat mennä. Se ei sitten me välttämättä oikein, kun se vasta nyt koittaa. Ai! Ai! Toi on just se virhe, että siinä pitäisi pysyä ja jäykistää itseänsä. Aina kun mä koitan.
Onko se kova? Niinku pääsin siihen, mutta Apua! sitten mä liukun siitä alas. On zoomilla. Toi on vaikea. Tai siis jos sen osaa, niin ei oo, mutta... Mä haluan koittaa uudelleen. Mä haluan koittaa uudelleen vetää siltä kaatoa. Okei. Ja siis testaillaan tätä siltakaatoa. Me osataan se. Me osataan, voitais tehdä toi nurmikonan märkä, niin emme viitsitä ihan siinä vielä. Tehdään sitten joskus. Noniin, nyt se onnistui sillä. Ja nyt se koittaa nostaa sitä näköjään ylös. Pääsin siltä kaatoa, mutta en ihan kyllä tässä trampautu tänne. Mutta noinpa. Niin. Onko tässä mitään muuta? Zoomaan sua. Ei sitten mitään. Mitä muita näitä on? Zoomaan sua. No en zoomaa. No, selkäplätsi. Niin. Se on samanlainen, jos sä osaat sen selkäplätsistä takaperivoltin, niin täytyy vaan tehdä näin. Niin. Siinäkin tarvitaan sen selän ponnistusvoimaa. Niin. Jos sun pää kolahtaa tähän trampaan silleen niinku... Jos tässä on nyt pää, niin jos se kolahtaa silleen, niin sit sä teet sen väärin. Sun pitäis pitää niinku päätä silleen leosnäytä tolleen. Et sä pidät niinku leukaa niinku tavallaan. Patsin mulla on sellainen, nykyään mä osaan sen ilman, että mä pidän näin. Mut kannattaa alussa harjoitella niinku. Se näyttää nyt esimerkin. Koska silloin se ei osu sillä välttämättä. Ei niinku kolahda sillä tavalla niinku tällä. Koska silloin se voi sattua eka kertaa. Niin. Voi vetää niskat sillä jännästi. Tai no, mahaplätsit. Niin. No mahaplätsissä tarvit käsiä. Aika paljon. Niin kun sulla täytyy eka tulla. Tälleen kädet niinku tavallaan. Näin kädet ja... Mä pääsen siitä kai ylös aina Eka kun... sulla täytyy olla tää niin. Se, sun jälkeen koitan. Maassa, tämä. Osaat sä, kädet ei saa tulla eka, koska sitten selkä saattaa Niin. muuttaa. Niin tää osa eka ja noin. Mä osaan kai sen päästä sillä seisaalta ja osaan kai päästä. Se varmaan vaan. Aivan naama. Tuli niinku täpöä tuolla. Sitten mä tein nyt vähän virheen, koska mä tulin naumalteen siihen. Se pääsee ihan seisaalle, että sen naama on osu siihen. Joo. No ei tässä kai muuta. Näin. Kiitos kun katsoit ja... Ei hei! Kerro sun nimi vielä tähän lopuksi. Mä olen Suvi. Ja sun kanava on. Suvi Roviner. Ja se on sama henkilö, kuka tekee niitä videoita ja soittaa pianoa ja esittelee niitä ropintavaroita ja sitten tärkeitä ihmisiä maaseikkaa-tyyppi siinä. Niin. Moi moi! Hei hei!